No niin, terve vaan katsele, meikäläinen on pottuuks. Ja tällä kertaa jatketaan vähän lisää tää Minecraft Dungeonsia. Tästä on jo tovi, kun mä tän viimeksi on pelannut. Niin mun saattaa ehkä olla vähän akussa kaikki, mitä se pitäisi tehdä. Mutta se mä muistan, että meidän pitäisi mennä eteenpäin johonkin näihin. Ei mitään hyötyä mihinkään näihin. Mutta mä haluan mennä varmaan mielellään tänne. Kato, minkälainen leveli täällä pitäisi olla. Mikä täällä on? Recommend power 22, 16, 10. Mulla on niinku 5. No, mä haluan ihan läpäällä kokeilla tota. Koska, no, mikspä ei krota pitää vaan tulee turpaan täällä. Eli vain meikäläisen kaltainen sankari pystyy menemään Redstone Minesiin vai Cavesiin ja löytämään sille jotain. Mut siis mä huomasin tossa aiksen, että mulla on toimi Fire Trail, kun Dotke, mikä on toivon mukaan hemmetin hyvä. Mitä vittu, se on slime? Ja hemmetin iso semmonen onkin. Ei vittu, se kusi heti ensimmäisellä. Dotkesin väärää suuntaan. Se on tehä älyttömät, että tämä aikäinenkään tuo liekki noihin. Toki mitä mä oletin, toi on niinku semmonen, mitä voisi spämmiä perässä niin mitkä kuva haluaa. Tänäkö joku spawneri, what the fuck? Mitä just tapahtuu? Surprise, motherfucker! What the? Mitä vittu, täällä on paljon tässä spawnereita! Okei. Okay. Tästä ei tule lasta aika paskaa. Siis mä en voi tehdä mitään näille spawnereille. Okei. Okay. Jaa, ne spawnaa vaan lisää porukkaa koko ajan. Mä halusin kokeilla, jos mä pääsin vaan ohi täältä jotenkin. No en ainakaan noin! Ai jaa, tää tulee vaan jotain pahempia vielä. Joo. Okei, se ei oikein onnistunut. Fuck. No, ensimmäinen game over. Joo, Eiköhän meidän kokeilla samaa paikkaa, mutta siis se niinku oikeesti suostelee mulle tätä. Ja tämä me ehkä saatetaan jopa saada tehtyä. En ole kyllä varma, kokeillaan. Ei vitsi, kyllä se tuntuu mukavalle. En enää ikinä pelaa vaikeammalla vaikeata sulla tää peliä, kun vähän tuntuu ihan niinku mega easylle. Eikö vaan vaan juoksee täällä ja tuhoaa kaiken niinku, what? Aha! Mitäpä sinä sinne? Pari spawneria siellä. Saatikohan tuhottua kaikki tässä, kun tälle yhdellä käytetään. Oh, sehän meni helposti. Mitä ihmettä? Mut siis hyvin hemmettynä spawnerit on ärsyttäviä. Ja siellä on lisää niitä. Ja creepereitä. Tulkaa sillä vaan perässä, siinä on vähän liekkiä teille. Kohan saadaan seuraava leveli, mä kyllä oikeastaan tota freezingia lisää. Koska se vaikuttaa tähän supermega OP:lle. Tossa on joku supermega OP arkku. Possu arkku! Possu arkku! Vittu, mä spawnaan creepereitä nämä paskat. Voi ei! Voi ei! Mä en älynyt, että se tulee creepereitäkin. Sitä nyt pitää muuten ottaa tähän tuo, koska toi on OP. Kun susipoika tuli meikäläistä. Kyllä varmaan sen se pitäisi yllättää ollenkaan, tuli susipoika, otettiin susi armoriin. Evoker, mikä? What the fuck are you? What is this? Vai ku bossipoika! Voi paska, mä kuolen, mä kuolen, mä kuolen, mä kuolen! Oi, ne ampuu mua jolla, ai! Wow! Kiva, että yhäkin tulee joku bossi vaan tuolla jostain. Vaan mun suopaa sitten poville, mitä siellä saa. Nyt mä tarvitsen tulla lähellekäs suoneen, eikö tää vee hyvin tälleen? Knockbacki povi OP. Vähän yks pommikin sinne vielä. Jaa. Aika fair game. Eikö se puottunut mulle mitään hyvää? Nyt se taas itse kuolee. Ei kun vaan spawnerin kimppuun. Tässä on joku semmonen
isompi AOE-isku, mikä löisi laajemmalle. Elää spawna enää, huh! Ei kyllä kaukana ollut tuo kattoo. Aha, se on vielä toinen spawner, voi paskaa. Aha, sielläkin on pari mukavaa spawneria. Ai. Tämä ei kyllä hyvä, kun on tuolla vierekkäin. On oikein päässyt käsiksi tonne mitenkään. Ei mitä? Aha. Kiva. Se vähän kusi. Vähän nyt tapahtuu. Aa, level up tuli. Ja nämä on jotenkin kuollut nämä... What? Teikö noin spawnerit kuoli tonne? Eikäks toi liekki noin tavaakään? Kyllä ainakin noin vihuja tappaa, sen minä tiedän, mutta pitäisikö se noin spawnereihin itessään tämä käy? Ai. Ihan just kuollu, niin on minäkin! Ei ollut taas lähellä, ei ollut lähellä. Jaha. Nyt ei välttämättä edes jää niinkään lähellä, vaan minä luultavasti kuolen. Juokse. Vittu, täällä on spawnereita, mitä? Ei! Holy! Jöti! On vähän liikaa spawnereita. Kiva hei. Ammu spawneri. Siis voiks ne oikeastaan puhua tälle kilometrin päästä bobille? Jos se on mahdollista, niin mitä ihmettä? Ootko tosissas? Siis onko minä ollut vähän vitun dumb-dumb näiden spawnereiden suhteen tähän mennessä? Mä niinku oikeesti pystyn täältä vaan ampuun niin näin. Siin ei spawnaa mitään. What? What? Jep. Jep. Aha. Minnehän vittu se heitti sen juttu sen. Okei. Ai sä pystyt kävelemään niinku kaiken ton paskan läpi, mutta minä en. Paljonko tuo liekki teki siihen damakeen? Jaa. Tulee vasta liekkiä pitkin. Tuo tekee ihan vittuna damakeen tuohon tuo liekki. Okei, mä en pysty tankkaamaan sua. Mä yritin, jos mä pystyn tankkaamaan vaan sun läpi. Mä sanoin, että se ei ihan lähtenyt niinku piti. Oi vittu! I'm on fire! Vittu, mä menen taas. Ei! Ai. Voisitko kuolla? Huh! Liisellä asu mihinkään, että kuoltas. No niin, yksi downi. Sää meni hyvin. Jotain kivaa arkosta. Please, joku vitu hyvä dakkeri tai joku hyvä miekka vaan ylipäätään. Huh? Corrupted beacon. What are you? Se ku artifakti. Fars a high power beam that continuously damages mobs. Sä muutas käy vielä yksi mappi läpi, eikä nyt me ollaan käyty Creeper Woods ja Redstone Mines, niin me voitais käydä vaikkapa Cacti Canyon sitten. Ja mä tällä hetkellä toivon, että toi meikäläisen tietokoneen revittely ei kuulu sinne. Se luultavasti kuuluu. Se kuulostaa niitä ihan sille, kun jotkut... No, mopo nuoret aina rämppää mopoa. Niin mun tietokone kuulostaa tällä hetkellä ihan samalle. Joku on varmaan istuu tässä mun koneen päällä silleen. En tiedä mitään, mutta siis kuulostaa ihan just silleen. Hyvin luultavasti kuuluu myös sinne teille. Nyt on tullut parempi skimitarja. Missä välissä? Ilmeisesti äsken sai. Kesä on niinku jo huomattavasti parempi. Eli kesä menet sen tilalle ja sinä salvakee. Saadaan siitä vähän pisteitä. Tämä ehkä on yleishyöllisempi. Iso ehkä. Minähän siis tiedä minkälaisia kaikkia muuta vihua tästä voi tulla, koska tähän mennessä kaikki on mun mielestä ollut anteet. No itse asiassa tosta creeperistähän minä en tiedä, onko se undead. Miksi se luokitellaan? Jotenkin mulle tulisi mieleen, että se ehkä luokiteltais undeadiksi, mutta en mä perhänä tiedä. Mitä vittu?
katsotaan spawnaa tommosia. Oiskohan se tuo supermega-vaava tuolla? Tää ihmettä täällä oikein tapahtuu. Eikö se on ihan varmasti tuo joku tohtori täällä. Just sinä. No niin, se kuoli. Loppuko spawnaaminen sillä sekunnilla? No loppu. Hirveäkö tulee porukkaan, jos mulla on one shotia kaikki niihin. Pitää muistaa se, että... Mitä? Miks täällä nuemmilla tulee mölleen? What? Onko täällä spawneri? Täällä on ihan varmasti joku spawneri jossain. Siis katsokaa miten nopeasti ne kuolee. Mitä vittua? Hei, täällä on mitään spawneria. Nyt mulle kuoli. En tiedä miten just en kuollu. Elä asu minuun! Miten minä en kuollu? Herra Jumala! Oi. Aha! Alrighty then! Mitä vittua jos tapahtuu? No niin, piti kahtaa, että haluatko me tähän tuo 0-100% bonusdamage? Vai halutaanko me... Tähän Firetrailin 2-6 damage per sekunti? Mä haluan kyllä kokeilla tota. Siis toi on oikeesti aika hurjaa. Mä voin jaksin karkuun ja... Jätän liekit mun niinku jalkoihin, niin... OP. Katahan nyt. No juu! Ei oo paljon sanomista. Okei. Toki vaikuttaa aika OP:lle. Olisiko pitänyt vähän aikaisemmin käyttää sitä? Aha! No et sähän ois ollut pahoja. Okei. Kiva. No tuo oli vähän ärsyttävämpi jo. Varsinkin kun oli kaikkien keskellä. Se ei hirveesti ainakaan auttanut asiaa. Vielä! No, sieltähän juoksitte perässä. Se on muuten mikä? Shadow Brew. Mikä toi toimii AOE ainakin toi isku? Se on hyvä, eikö sille periaatteessa pystyy tappamaan, jos käyttää vaikka... Voikohan tossa käyttää tuon artifakti-skilli? Tämän rakettihomman, koska sehän tappasi ihan älyttömästi porukkaa sitten. Niin. Oliko se siinä? Näköjään, se oli siinä. 91% kaikista tyypeistä tapoi. Mut 100% sain arkusta auki. Hei, kattakohan kerrankin. Nyt jotain hyvää. OP:ta. Wonderful Weed. Meillä on kyllä lopettaa tämän videon tähän. Elikkä kiitoksia vaan kahtomisesta ja nähdäänpä sitten ensi videossa, eli se on moro.